Haus. Ensinnäkin mä haluan ottaa tämän hetken ja kiittää suurta henkeä. Kiitos suuri henki tästä mahdollisuudesta olla täällä jakamassa tätä viestiä. Katsotaan mitä täältä tulee tällä kertaa. Haluan kiittää tätä paikkaa, tämän paikan henkiä siitä, että mä voin olla täällä. Että mä voin olla yhteydessä ja virittäytyä tähän luonnon rauhaan ja saada tukea siitä, että mä voin nojautua siihen, ottaa vastaan. Että ei mun tarvitse seistä tällä yksin ja rupatella jotain hassuja. Mä oon täällä tänään tuomassa viestiä luonnon puolesta. Varmaan aika moni nyt näinä päivinä on huomannut, että enemmän kaipaa semmoista yksinkertaisuutta, hiljaisuutta, rauhaa, sitä luonnon ääreen laskeutumista, vähän semmoista tasapainoa kaikkea tätä nopeata teknologiaa vastaan, tai en nyt ihan vastaan, mutta sillain, että me kaivataan vähän sitä tasapainoa, kun tämä elämä koko ajan sillain tuntuu kiihtyvän ja muuttumaan vauhdikkaammaksi, niin kaivataan semmoista rauhaa. Meidän keho on edelleen osa luontoa, tehty luonnosta, ja meidän keho tarvitsee sitä hiljentymistä, sitä pysähtymistä ja sitä kuuluvuuden tunnetta, että tuntee, että mä en ole yksin. Että tuntuu, että monet meistä on saanut niin paljon semmoisia opetuksia tässä elämän matkan varrella, että me mukamas ollaan yksilöitä, joiden pitää yksin jotenkin hoitaa koko elämä ja manifestoida meidän todellisuus ja auttaa pelastamaan maailmaa ja hoitaa kaikki asiat omassa elämässä yksin. Ja itse asiassa me ollaan semmoisessa ajassa, että me tarvitsemme toisiamme enemmän ja enemmän. Me ollaan ajauduttu niin erilleen itsestämme, meidän omasta pyhyydestä, meidän sielusta, tämän maailmankaikkeuden pyhyydestä, luonnosta. Ja me jotenkin toimitaan sillä automaatiolla, vähän sillä robottimaisesti, seuraten jotain ohjeita ja sääntöjä, jotka me ollaan kuultu ja otettu vastaan sieltä jostain. Nyt tämä aika tavallaan kutsuu meitä tulemaan enemmän siihen minuuteen, siihen autenttisuuteen, siihen elämän voimaan, joka virtaa meidän kautta, joka tulee tuolta jostain isommasta mysteeristä, jostakin lähteestä. Ja tässä kun me avaudutaan tälle henkiselle polulle ja tämä henkinen maailma rupeaa kutsumaan ja kiinnostamaan, ehkä meitä kiinnostaa kanavointikin, ehkä jotkut henget on ruvennut kommunikoimaan meidän kanssa tai meidän kautta, niin me saatetaan myös, me ollaan herkistymässä, mutta saattaa olla sellaisia tilanteita, jolloin tuntuu, että myös se ulkopuolinen energia on niin intensiivistä, että me tavallaan hukataan se oma polku, se oma tehtävä, se mikä kuuluu meille tavallaan tässä meidän elämässä, että me helposti sitten takerrutaan joidenkin muiden ihmisten haasteisiin ja asioihin kuvitellen, että me jotenkin autetaan tai tehdään hyvää. Niin tällä henkisellä polulla uudella ajallakin, kun me tullaan tämmöisestä, vähän tämmöisestä kulutuskulttuurista, niin me myös ollaan opittu käyttämään hyväksi kaikenlaista. Myös tätä meidän vuorovaikutusta henkimaailman kanssa. Ja itse asiassa, jotta meillä voi olla terve ja toimiva suhde ton henkimaailman kanssa, niin meidän täytyy ymmärtää, miten tämmöiset terveet suhteet toimii. Ja jos meillä ei ole tervettä suhdetta meidän itsemme kanssa, meidän kehon kanssa, meidän mielen kanssa, meidän perheen kanssa, meidän tuttavien kanssa ja ajan kanssa tai rahan kanssa tai minkä vaan asian kanssa, niin sitten todennäköisesti meillä ei myöskään ole hyvä suhde henkimaailman kanssa. Ja jos me ei olla tosi tietoisia siitä, että mikä on
tavallaan se meidän tehtävä ja meidän polku ja meidän matka, niin me voidaan tosi helposti sillain ruveta elämään jonkun muun ohjeiden mukaan tai muiden toivomusten mukaan. Ja jos esimerkiksi alkaa tämmöinen kanavointikin kiinnostaa, ja sä oot vaan auki sille, että mä haluan kanavoida, tulkaa joku tänne auttamaan, no, vaikka se olisikin korkeimman hyvän vuoksi, niin jos me ei tiedetä, ketä me kutsutaan, niin sieltä voi tulla ihan kuka vaan. Ja ehkä se korkein hyvä saattaa olla myös se, että aiheuttaa ehkä jotain haittaa toiselle, jotta ne voi sitten oppia. Eli tässä ei ole mitään tuomitsemista tai arvostelemisesta kyse, mutta se, että jos me halutaan tavallaan toimia integriteetistä ja vastuullisella tavalla ja turvallisella tavalla, niin se on tosi tärkeää opetella tunnistamaan erilaisia energioita ja semmoisesta itsenäisestä, vahvasta paikasta valita ne omat tai löytää kotiin niiden omien liittolaisten luo ja oppii elää niiden kanssa terveessä vuorovaikutuksessa, ettei ne käytä meitä myöskään hyväksi, että me ei toimita semmoisesta uhripaikasta tai ettei me lähdetä tavallaan miellyttämään muita ja tehdä semmoisia asioita, jotka ehkä ei ole muiden korkeimman hyvän vuoksi. Eli nämä on tämmöisiä isoja asioita ja osa tätä henkisen kasvun matkaa ja polkua, mutta ja täällä me ollaan yhdessä oppimassa, eli ei ole mitään hätää, jos olet huomannut, että jotain, mitä mä oon sanonut, tuntuu sillä vähän, apua, mä oon toiminut väärin. Ei haittaa, kaikki on arvokasta ja tärkeää ja kaikki ne epämukavatkin jutut on tosi tärkeitä osia tätä matkaa. Mutta nyt jos tuntuu siltä, että on valmis tavallaan astumaan siihen, jotenkin tulla enemmän näkyviksi ja astua enemmän siihen omaan voimaan ja omaan totuuteen, niin silloin on hyvä tulla enemmän ja enemmän tietoiseksi ja ottaa vastaan sitä apua ja tukea, mitä monesta suunnasta on tarjolla. Ja nyt esimerkiksi meillä on mun miehen kanssa Ruainu Hunikuin. Me pidetään tämmöinen viikonlopputapahtuma 29. ja 30. päivä marraskuuta, jossa me puhutaan tästä uudesta polusta, tästä uudesta matkasta näiden hyvien energioiden kanssa, näiden liittolaisten kanssa, jotka haluaa tukea meitä ja muita tässä maailmassa. Koska täällä on aika paljon sellaisia energioita, jotka on vähän hukassa ja nälkäisiä. Ja ne saattaa syödä meidän energioita, ne saattaa käyttää hyväksi muidenkin energioita. Ja myös täällä fyysisessä maailmassa sitä tapahtuu, mutta myös tuolla henkisessä maailmassa. Niin mun mies on tosiaan Hunikuin intiaani tuolta Brasilian sademetsästä. Ja hänellä on edelleen tämmöinen elävä yhteys tämän luonnon ja henkimaailman kanssa. Ja myös ihan heidän kyläyhteisöissä, niin heillä on tietyt tavat ja säännöt, miten vuorovaikutetaan keskenään kunnioituksella, kunnioittavalla tavalla, jotta se yhteys ja yhteistyö tapahtuu terveellä tavalla ja toimivalla tavalla. Ja me tullaan siis jakamaan näitä perusasioita tämän viikonlopun aikana, jotta voidaan opetella yhdessä, harjoitella yhdessä sitä, että miten me voidaan pysytellä siinä omalla polulla, siinä meidän oman häiritsee toi lentokone, joka tuossa lentelee just pään yläpuolella, mutta ei anneta sen haittaa. Odotetaan vähän aikaa. Täällä kaupungissa on paljon erilaisia ääniä ja ihan sama tuolla henkimaailman puolella kanssa, että siellä on tosi paljon erilaisia ääniä. Että tässä täytyy opetella sillä vähän virittäytymään, vaihtaa niitä kanavia, että millä taajuudella on ne viestit, jotka auttaa. Ja opitaan sillä tavalla löytää se oma
oma voima, se oma itseys, josta paikasta me sitten lähdetään tavallaan navigoimaan tätä omaa polkua, tätä omaa uutta polkua. Eli tämän viikonlopun aikana niin mun mies Ruoinu kertoo tarinoita hänen esivanhemmiltaan, perinteitä, jossa he kertoo, että miten he elää ja toimii ja selviytyy tässä maailmassa, missä on niitä hyviä energioita ja pahantahtoisia energioita. Ja miten pysytellä henkisesti vahvana, ettei nämä pahat voimat tavallaan ota meistä valtaa. Ja mä oon opiskellut monenlaisia eri perinteitä ja parantamismetodeja ja muita. Olen myös tutustunut tähän tavallaan traumaa maailmaan tämmöisestä länsimaalaisesta lääketieteellisestä perspektiivistä ja miten meidän hermosto toimii. Ja me tavallaan yhdistetään näitä maailmoja, jotta me voidaan jokainen ammentaa ja löytää ne parhaat palaset, jotta me voidaan löytää sellainen hyvä työkalupakki, millä kulkee itse tässä meidän elämässä ja löytää ne meidän liittolaiset, oppia luottamaan niihin ja itseemme ja toisiimme, ja jotta me voidaan yhdessä sitten lähteä rakentamaan tätä uutta maailmaa, parempaa maailmaa tässä kaaoksen kesken, kun se vanha murenee ja kaatuu. Niin tervetuloa mukaan tälle mysteeriselle matkalle, tälle voimauttavalle matkalle. Ja tosiaan mä laitan tuonne videon alle linkit kutsuun. Ja tosiaan tässä ei ole monta päivää aikaa enää reagoida, niin kannattaa toimia nopeasti, jos tämä kutsuu.